Tässä on taas Magic video. Tai video. On pakka tässä, joka on ihan tyhjä. Näin. Ja sitten mulla on kortteja. Kaikkea tavallisia. Näin. Ja jos tehdään tällä näin, sano stop ihan missä vaan. Stop. Okei. Se on ruutu 9. Ei. Joo, ruutu 9. Tehdään niin. Et katsot, että siinä ei mitään. Tai ei mitään merkkauksia. Tossa noin. Ja näin. Otan se. Pistää se tohon noin. Ja meillä on tässä vielä paketti. Käännetään se näin ympäri. Laitetaan sinne paketin sisälle. Tää on kortti. Näin. No siinä. Ja tässä näin. Tohon kohtaan. Kokeilla. Näin. Ota, jos se näkyy. Sitten tohon noin. Sitten tehdään verokortti. Mikä tää on? Hertta. 6. Käännetään se. Otetaan se. Ja tästä tehdään pakan päälle. Pikku heilutus näin. Ja. Täältä tulee ruutu 6. Sitten katsotaan täältä näin. Tää on hertta 6. Ei ne vaihto paikkaa. Ja. Tai temppuja.